tänne Pirkkahalliin seuraamaan Suomen Cupin kolmannen kerran otteluita tässä Tampere vastaan Hämeenlinna tapahtumassa. Tänään nähdään kaksi ottelua. Yhkentällä ottelevat TPV ja FC Hämeenlinna. Ja heti tämän ottelun jälkeen täällä pelataan ottelu, jossa kohtaavat Nekalan Pallo ja Härmä. Come on!
3 nollaan. Maalintekijä numero 7, Abdulhakim Mumu. TPV 5-1, maalintekijä 7, Abdulhakim Mumud. Kolmannen kerran tänään Abdulhakim Mumud.